Joo, tässä taas. Uusi eläinsuojelulaki. Tässä ensi vuoden aikana tulee voimaan laki, että jalostuskoiralla ei saa olla ominaisuuksia tai sairauksia, joista aiheuttaa merkittävä haitta eläimen hyvinvoimille ja joka todennäköisesti periytyisi jälkipolville. Vihdoinkin jotain, joka vähän vaikuttaa tähän eläinten terveyteen. Tässä on, muistan vuosien ajan niitä dokumentteja, mitä oli siitä, miten jotkut koirarodut ja myös muita eläinrotuja on kasvatettu täysin sairaiksi. Niin kuin siinä, että jotain lyhytkuonosia tai kallolta vähän erimallisia koiria, että lapsi halaa, niin se silmät pullahtaa ulos. Ihan oikeasti siis. Puhumattakaan niiden hengitysvaikeuksista, raajarikoista ynnä muista vastaavista. Eli vihdoinkin jotain on tapahtunut. Eli koiria, joita käytetään jalostukseen, niin koetetaan varmistaa, että niissä tulisi lopultakin niin kuin terveitä sinänsä. Eli tämä lyhytkuonoisten koirien kuonojen pituutta pyritään säätelemään suhteessa kallomittaan. Ja ne koskee kaikki jalostuskoiria, rotukoiria, rekisteröimättömiä sekä myös sekä rotusia nämä kriteerit on. Se pitää sisällään. Toivotaan, että nyt seuraa sinänsä. Ehkä tässä on se, tämä paljastaa tietyllä tavalla tällaisten ihmisten niin kuin sen halun, että hei, katso miten söpö koira, sellainen lapsenomainen tai muita, katso miten kasvot ja muita vastaavaa. Sehän näkyy myös jossain tapauksessa piirretyissä lasten ja muita, katso miten ihmismäistä tämä eläimet sinänsä. Niin, ja saadaan, jalostetaan ne sairaiksi. Mä muistan niitä varhaisempia, mitä oli esimerkiksi Kiinassa, kun esimerkiksi jotain patsaita, näin piti edustaa leijonia. No, leijonia ei ollut Kiinassa. Mikä on ratkaisu? Jalostetaan niistä koirista sellaisia, että ne näyttää sellaista. Ja sitten niillä on niin sairaat ja jalat, että ne sen takia, kun ne ei pääse emännältä, ei mene kovinkaan kauas. Kato, koiralla ei saa olla itsenäisyystä, vaan rampautetaan jalat. Luuletko, että ainoastaan kiinalaiset naiset, niin kuin se tylppäjalat tai muita vastaavaa, mitä niille tehtiin. Niin, se oli sellaista seksikästä. No, ehkä tässä eläinten tilanteessa alkaa lopultakin tulla kansanmuunnosta. Ihmisiä, no, Kiinassa edelleen ihmisiä vähän käytetään, miten niitä käytetäänkin. Mutta Suomessa lopultakin tulee tämä tilanne, että lopultakin ehkä nämä sairaammat koiranrodut saadaan pois. Että koirassa tulisi terve ja muita vastaava. Todella hyvä juttu. Mutta toivotaan, että tämä tapahtuisi nopeammin, mutta tässä on joku pimeä ihmiskunnan tai ihmisessä oleva piirre, että mä haluun, että se koira on niin ihmismäinen ja söpön kaltainen olento. Kato, se näyttää nätiltä. Niin, näyttää nätiltä, mutta on sairas. Fyysisesti ja psykologisesti ehkä. Se näkyy myös kaikilla. Katsokaapas muuten huviksenne. Jos näette pikkukoira, joka räksyttää haukkuja uhkaavasti ihmisiä kohtaan käyttäytyy. Sen käyttäytymistä hyväksytään, koska no, koska se on pieni. Mutta koetapas, jos se on sama, on isompi koira. Silloin rupeaa pelottamaan, koska se on oikeasti uhka. Tässä on niinku se periaatteiden tilanne sinänsä. Kato, toivo käyttäytyy noin, koska se ei uhka tai vaarallinen tai muita vastaavaa. Vaikka periaate on jossain määrin sama sinänsä. Että iso koira, sen, no, se voi olla vaarallisempi, koska sillä on enemmän massaa ja voimaa sinänsä. Kertookaa jotain koiran kasvattajan niinku, ja koiranomistajan kyvyistä sinänsä. Eli tällainen tilanne on. Mutta onneksi tämä on nyt lopulta tulossa voimaan sinänsä. Tähän kai valmisteluun aloitettiin 2010. Eli niin, tusinan verran vuosia meni, ennen kuin saatiin jonkinlainen tilanne. Toivotaan, että tämä on tuo jotain eläimille vähän parempaa tilannetta. Ei tehdä sairaita eläinrotuja. Meidän, mitä ihmisyyden, niin kuin, tai ihmisten, niin kuin, että meidän mites nyt tämän sanoisi, meidän sitä psykologista niin kuin nätteyden tai eläimen, miten sanon, inhimillistämistä. Katso miten nätti, katso miten kuono, katso miten sulone se on, lapsenomainen. Niin, vaikka sen pitäisi olla aikuinen koira. No, ehkä tämä kertoo jotain ihmisyydestä. Ja ehkä siitä on lopultakin lain mukaan saatu jonkunlainen ote. Tässä kaikki. Jatko.